valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Avaus puolikas 35.7. Kolmekymmentä pilkku yhdeksän tuhat metriä. Kolmas puolikas 28.6. Hylätään numero 2 Space Lee, Mika Siirilä, syyden liiat laukat. Numero 2 juoksu on hylätty. Päätöspuolikas 23.1. Opetuslähtö on ajettu alustava aika. Opetuslähtö on 28.3. Rata avautuu verryttelyajalle seuraavat 16 minuuttia. Kilpailuaika on 17.04. Koelähtö, josta on 17.20.